Matka Gearin esittely. Tätä justin tuossa Freaky Parkour pyysi ja muutenkin meikästä kuulosti aika fiksulta ideeltä. Joten suuri osahan mitä meikällä on vie tilaa on vaatteet. Tässä on meikän vaatekasa. Mulla on siinäkin liikaa tullut kertynyt jo tähän vaiheeseen. Siinä on yksi ylimääräinen paita, yhdet ylimääräiset uimasortsit. Mulla on siis kolmet uimasortsit ensinnäkin. Eli mulla on kolmet uimasortsit, yhdet pitkät housut, yhdet farkkusortsit. Nämä on ne päiväsortsit, mitä meikä normaalisti käyttää. Sitten on T-paitoja ja hihattomia paitoja. Mulla on hihattomia 4 kappaletta ja T-paitoja 3. Joo. Eli sille, että viikon pystyy periaatteessa vaihtamaan joka päivä vaatteita. Ja mulla on 2 bokserit, niitä käytän silloin tälleen, mutta normaalisti en käytä edes boksereita, koska on paljon mukavampi olla kommandona koko ajan uimasortseissa ja muutenkin silleen. Mitä mä niillä? Ei niistä ole mitään hyötyä. Ja siis pakkaa ne aina. Musta se mikä opetti meikälle armeijatyyliin, miten pakataan kamppi. Tämmönen pötkylä tehdään niistä ja sitten tungetaan se vaan tonne repun pohjalle. Vaatteet vie puolet tuosta laukon tilavuudesta. Joten puolet jää kaikille muulle tuota. Mulla oli ennen tätä, mulla oli tuo toinen reppu. Ihan sen takia, koska ei tarvittanut tunkea niin ahtaa sen sitten kun oli 2, mutta sitten meni nuo hihnat paskaksi, niin mä kiettäisin kyllä nyt tänne. Ei jaksa alkaa säätämään tai ompelemaan sitä kuntoon. Paska, mikä paska. Tällä pussissa on pesujauhetta. Mä käsin sana pesee vaatteet. Heitän ämpäriin pesujauhetta päälle. Myrkkipyykkiä sillä ämpärissä. Jos paistaa aurinko ja tämä aurinko on vähän aikaa lämpimään. Jälkeen vaan puhtaalla vielä ja siinä on puhasta pyykkiä. Ei muuta kuin ripustaa dormin pihalle tai pyykkinarolle kuivumaan. Simppeli homma, kerran viikossa tapahtuu pyykinpesu ja sillä selvitään. Sitten tässä on oikeastaan loput kaikki tärkeä tavara. Tänkin meikä osti ihan vasta tämän setin, niin pääsee snorklaamaan. Kamera, piilarit, hammasta, no näitäkään nyt ei välttämättä tarvitse, mutta kuitenkin ovat siinä. Ja sitten on iso virtapankki, no partahöylät. Jotakin adaptereita, jolla pääsee pystyyn saada, ja sitten lasi, rillit, aurinkolasit, ja siinä se hyvin pitkälti on. Eli helposti menee yhdellä laukulla, ja en minä tiedä, mitäpä muuta sitä ihminen tarvitsee, kun vaatetta päälle, sekä katon päälle, ja ruokaa. Sillähän ihminen pärjää aika pitkälti, ja siinä on kaikki onnen peruste, että kaikki nämä 2 juttua, kun ovat jo täynnä, että sulla on kattopään päällä ja ruokaa, niin silloin oot jo aika onnellinen ja pitäisi olla onnellinen. Ja siitä minä olenkin onnellinen. Sitten se kolmas tarve on sitten se rakkaus. Se minä löydän aina Tinderistä, niin siitäkin minä olen aika onnellinen. Ei mitään, tässäpä tämä nyt oli, niin toivottavasti selkeäsi juttuja. Niin, ja totta kai näiden lisäksi sitten tämä meidän kallisarvoisin vehe, eli läppäri. Tämä on 13,3-tuumainen tämmönen, mikä onkaan. Läpyyskejä siihen tuo latuun. Ne menee aina tuonne repun selkäosaan silleen kivasti. Se ei vie paljon tilaa loppuunsa, kun sen pystyy sujauttaa siihen. Niin. Tuommoisella setillä ja en minä itse ainakaan. En minä, tai siis totta kai jokainen omalla tavallaan matkustaja tietyllä tavaralla, mutta en minä itse ainakaan tuosta enempää tahtoista varaa, koska se on aina. Mitä enemmän tavaraa sulla on, niin sitä enemmän sun pitää kantaa sitä tavaraa. Ja voin sanoa, että kellään ei ole mukavaa siinä vaiheessa, kun pitää pitempiä matkoja liikkua ja sulla on 2 isoa rinkkaa kamaa. Nimimerkillä kokemusta, kun meidän piti tuolla Vietnamissa kävellä joku pari kilometriä ja kaikilla muilla oli 2 isoa siis rinkkaa etupuolella ja takapuolella, niin ihan kauhean märinä yhtäkkiä kaikki alkaa huuttaa toisilleen. Se minä vaan silleen niin kuin reppusilleen, että mikähän tässä on? Mikä tässä on ongelma? Sillä se vituuttaa pitemmän päälle. Ei mitään, tämmönen. Huomenna aamuna lähtee mulla juna. Joten ei muuta kuin hyvää työtä. Onhan mulla vielä tämä päiväreppu. Tämmönen Thaimaa-halapis. 3 euroa kustasi Thaimaasta, niin tämä minä aina sujaatan vaan. Tänne minä laitan aina kaikki siis päivätavarat näin, ja sitten minä vaan taittelen sen noin ja tungen sen tuonne. Niin sieltä tulee oikein hyvä paketti. Ja tässä on nyt täysreppu, pelkästään läppäri puuttuu selkäosasta, mutta siinä se on, kompakti ja hyvä.
No niin, nyt mennään nukkumaan.